Qui vedete questo ettaro che fa parte di una proprietà che si chiama Paradiso di Frassina, ha 5 ettari. Uno di questi soprattutto è ricco di musica di Mozart. Ci sono almeno 50 diffusori che rendono lieto questo vigneto con la propria armonia. Carlon mukaan musiikin soittaminen viiniköynnöksille ympäri vuorokauden vuoden jokaisena päivänä parantaa viinin laatua. C'è più vita, ci sono più foglie, ci sono grappoli più maturi, ci sono qualità polifenoliche nel vino. Pellon reunalla tönöttävässä vajassa sijaitsee vahvistinräkki, jonka kovalevyllä on 600 kappaletta pelkkää Mozartia, joka on Carlon lempimusiikkia. Mutta miksei rypäleille kelpaisi vaikkapa Metallica? No, questo è heavy metal, rock, ma tu vuoi distruggere le vigne? No, Mozart è stato scelto per delle ragioni ben definite. Mozart ha una intensità di suono giusta. Monet viininviljelijäkollegat pitävät Carloa kajahtaneena. Mutta Firenzen yliopistosta löytyy vahvaa komppia ainakin osalle miehen väitteistä. I am not an expert in wine, so I cannot say you if the wine with Mozart tastes better than the wine without Mozart. What I can say you is that inside that wine there is something different. Siis mitä? It's not exactly the music that influenced the growth of the grapes and the physiology, but the frequencies. The magic word is sound. Plants are able to detect sounds and to react to the sounds. Ääni aiheuttaa viiniköynnöksissä stressireaktion, jolla ne pyrkivät suojautumaan erilaisia uhkia vastaan. Tutkimusten mukaan ainakin rypäleiden polyfenolitaso ja sokeripitoisuus nousevat. Musiikki häiritsee tämän lisäksi myös tuholaishyönteisten pariutumista, koska ne eivät kuule toistensa lemmenviestejä ja niinpä niidenkin määrä alueella vähenee. Mozartin sijaan optimaalisinta ääntä rypäleille olisi kuitenkin about tämä. Siinä missä taajuudeltaan 100–400 hertsin äänet tekevät kasveille hyvää, ne eivät pidä korkeista yli 10 000 hertsin äänistä. Mutta entäs se Metallica? Kuulisivatko Carlon köynnökset oikeasti sitä kuullessaan? No, absolutely no. I would say that Metallica, heavy metal and hard rock are good music for plants because they are very rich in the low range of frequencies. Mä kyllä tykkään vähän enemmän sellaista mollivuottoisesta kuin tää. Ai jaa. Mua taas viehättää tää harmonia.